Jees, eli tosiaan siihen päälle sitä vähän tuli humautettua pikkasen takittua tonne väliin ja tuossa lähdetään vetoketjua vetämään eteenpäin ja vähän vielä aina välillä tuuppaillaan, että saadaan, ettei jää tonne väliin mitään aime mielellään rikkiin ja saa joskus aukikin ja niin tuolta ujutellaan vetoketjua eteenpäin. Markiisihan tohon tuo pieni tällaisen ahtaan paikan, mutta kyllähän sieltä vaihdetaan toisen puolen käsiin. Saadaan vetoketju kaivettua sieltä oikealle puolelle. No, hyvä. Ja homma jatkuu. No, vähän tuppaillaan lisää eteenpäin. Tosiaan. Siellä on tällainen alarärpäke, niin sitä ylöspäin ja kuorta alaspäin. Taas mennään eteenpäin. No, ei se sen ihmeempää, mutta kyllä siinä vähän tulee hiki ja hengähdys ja pikkasen saa kikkailla. Mutta eikö se vähän homman tarkoituskin, että jos ainakin lähtee, niin harvemmin sitä tekemättä mitä haluaa olla. Tää on kyllä hauska, että voi tehdä itekseen. Että iso 4 hengen telttaa, niin voihan sekin itekseen räpistellä kasaan, mutta en minä sitä ainakaan tykkää. Että tää on kuitenkin enemmän tällaista jopa jonkin sortin meditaatio mahdollistavaa touhua. Meinassa ne tikkaat muuten siis unohtua tuossa välissä, että onks tai niin ja nekin piti laittaa, mutta muisti ennen kuin oli kuitenkaan vetoketjut kiinni. Jees, tälle.